Moikka, sinä ihana ja aurinkoinen. Mä oon Anniina Tarkka. Ja mulla taisi jäädä 3 vuotta sitten mun henkimaailman yhteydet videosarja kesken. Ja mä oon saanut palautetta, että sitä pitäisi jatkaa. Joten tässä tulee osa 7 henkimaailman yhteyksistä ja henkinen kehitys. Ihan mahdottoman laaja asia ja en tiedä yhtään. Tästä tulee kyllä semmonen jaarittelu, että pistäpä vähänkin pikakelausta sitten, jos siltä tuntuu. Mä huomasin jossain kohtaa, että se yhteys, mikä mulla on sinne henkimaailmaan, niin se on olemassa ja jotain tästä puuttuu ja se on ehkä sitten se oma henkinen polku. Se on lähtenyt laukalle aikaa sitten. Mutta jossain kohtaa mä tajusin, että en mä pääse eteenpäin, jos mä en kohtaa itseäni. Aina on puhuttu siitä, että kohtaa itsesi, kohtaa itsesi. No mitä se tarkoittaa? Mene itseesi, meditoi ja mene itseesi. No herranjestas, mitä se tarkoittaa? No mulle se on tarkoittanut sitä, että pitää olla tosi rehellinen. Aivan äärettömän rehellinen itselleen ja sitä kautta tietysti myös muille. Ja sitä, että sä pystyt ylipäätään sanottamaan sua ittees, kuuntelee sun intuitiota, kaikkea sellaista. Ja sit kun sä alat olla rehellinen, niin sä tajuut, että tulee eteen sellaisia asioita, että hei, nyt sun pitää pysähtyä. Ja nousee jotain tunteita, nousee jotain pelkoja. Ja ne on niitä asioita, mitä kohde pitää mennä. Pelkojen kohtaaminen on ollut itselle se isoin juttu. Ja kaikki tunteiden näyttäminen. Itkeminen, lisää itkemistä, lisää kohtaamista, lisää lattialla makaamista, itkemistä ja romahdusta ja kaikkea. Ja sit mä huomasin jossain kohtaa sen, että luonto tekee sen todella voimakkaasti, että se nostaa tunteet pintaan. Ja jossain sellaisissa tilanteissa, missä oli tunteet pinnassa, niin mä en pystynyt lähteä edes ulos kämpästä. Mä itkin tuossa eteisessä. Ja mä totesin, että en mä voi lähteä, että mun on pakko käsitellä tää. Ja sit mä vaan itkin sohvan nurkassa tai lattialla tai jossain. Ja tunsin ne tunteet. Se on sitä itseen menemistä ja itsen kanssa olemista, pelkojen kohtaamista, tunteiden kohtaamista. Antaa niiden tunteiden tulla, todeta, että sä et oo ne tunteet, sä tunnet ne siellä sun kehossa, niin sä annat sen itkun tulla, naurun, mitä tahansa se onkaan. Ja sä tunnistat, mikä se tunne on, mistä se tulee mahdollisesti, mitä siellä on taustalla. Sä hyväksyt sen, annat sen tulla ja annat sen mennä. Ja välillä niitä hetkiä oli, että se kesti tosi kauan. Saattoi mennä päiviä, että sit vaan niinku itki. Toki sitä jollain pyhällä hengellä sitten kävi töissä ja kaikkea, mutta se kotona oleminen oli kyllä aikamoista työstämistä. Ja nykyään mä oon siinä pisteessä, että aina kun tulee jotain tunteita, niin mä oon, että jes, nyt siistiä, mä voin käsitellä tämän. Jos mä triggeröidyn jostain, yleensä se liittyy johonkin ihmissuhteisiin, hyvin harvoin triggeröityy enää mistään muusta, niin mä oon sillä, että no niin, nyt mä voin käsitellä tämän. Siitä mä menen makaan peiton alle tai lattialle piikkimatolle. Se on yksi mun suosikki. Tai sänkyyn makoilee ja käyn sen asian läpi. Niin sillä tavalla mä saan niitä käsiteltyä. Itkut saa tulla,
Mä oon opetellut itkemään myös ihmisten nähden, mitä en olisi voinut kuvitellakaan tekeväni. Ja se, että jos on joku asia, mikä pelottaa muutos siinä, mikä tahansa kohtaaminen, mitä vaan. Ne voi olla siis konkreettisia asioita. Mulla on ollut esimerkiksi ihan hirveä hammaslääkäripelko, niin mä kohtasin sen. Ja enää ei oo, mä menen sinne nyt mielelläni, mutta ei ole mitään ongelmaa. Tai sitten jotain tunteita, mitä kohtaan on ollut ehkä jotain pelkotiloja, niin kaikkea sellaista. Tai jotain kohtaamisia, niin kaikki mä otan ilolla vastaan. Vaikka se tuntuisi ihan mahdottomalta, niin ei se enää oikeastaan tunnu. Se on vaan pelko. Se on joku, mikä ei se ole sua. Se on siellä joku sellainen asia, mikä pitää kohdata. Mikä haluaa tulla kohdatuksi. Henkinen kehitys on mun mielestä, se on nimenomaan sitä semmoista eteeristä, jotain tunnepohjasta. Sitten se voi olla myös niitä konkreettisia asioita, mitä siinä elämässä tapahtuu. Ja itselle se on sitten ollut yksi niistä se itsensä rakastaminen, itsensä arvostaminen. Ja kun mä oon alkanut sitä tekemään, niin mun elämä on muuttunut täysin. Mä huomasin, että mun ihmissuhteet ei ole ollut mitään kauhean hyviä. Ja sit kun puhutaan sitä, että sä vedät puolees sitä energiaa, mitä sä itse edustat, niin aloin sitä käsitellä. Ja sitten tajusin sen jossain vaiheessa, että mä etsin ihan hirveästi huomioon ulkopuolelta, saamatta sitä. Ja vaikka oli jossain suhteessa, niin en mä saanut sitä huomioon, mitä mä olisin halunnut ja ansainnut. Ja sitten tarkastelin sitä, että kyllä se pitää ensin lähteä itsestä. Itsensä arvostamisesta ja rakastamisesta. Ja sitä kautta se on muuttunut. Mutta siinäkin pitää olla tosi rehellinen itselleen, että sä tunnistat sen, että kuka on sellainen ihminen, joka antaa sulle jotain, vaikka se ei antaisi sulle mitään loppuelämän suhdetta, mutta se antaa jotain hyvää. Vaikka siinä olisi vähän jotain haastettakin, niin se voi silti antaa tosi paljon hyvää. Mutta silti sen hyväksyminen ja ymmärtäminen, että jossain vaiheessa, jos ei se annakaan sulle hyvää, niin sitten se pitää päästää meneen. Oli se mikä tahansa, ihmissuhde, työpaikka tai joku muu juttu. Eli rehellisyys. Rehellisyys on se avain siinä itsensä kehittymisessä. Joo, ihan täys blokki iski. Oli pakko pistää paussi. En mä edelleenkään tiedä, mistä mä puhuin, mutta nyt mä puhun kuitenkin rajojen vetämisestä, mikä liittyy siihen itsensä arvostamiseen, itsensä rakastamiseen ja siihen rehellisyyteen. Vetää rajat siinä kohdassa, kun tuntuu, että nyt ei tunnu hyvältä. Tää ei ole mun arvojen mukaista. Jos se menee sun arvojen vastaiseen moodiin, niin sit pitää vetää rajat. Ja ylipäätänsä rajojen vetäminen siihen, että ei sun tarvi hyväksyä kaikkea. Ja mä oon ollut tosi mukautuva. Ja aina on kaikki käynyt. Teetkö tämän työvuoron? Teen. Teetkö sitä? Teetkö tätä? Tuutko sinne? Tuutko tänne? Joo. Ja kaikki on ollut jotenkin sellaista
tosi mukautuvaista. Ettei vaan tule mitään konfliktia. No sit mä päätin jossain vaiheessa, että ei käy, että mä vedän nyt rajoja ja mä en enää suostu yhtään mihinkään sellaiseen, mihin mä en halua. Ja se on ollut yksi niin kuin, todella iso tekijä, mikä on parantanut mun elämänlaatua. No nythän ollaan siinä pisteessä, että mä oon vetänyt niin paljon rajoja, että ei kauheasti ole ystäviä ollut ja muuta, mutta nyt sit mun sydämen avaamisen ja itseni rakastamisen ja sen jälkeen, että mä oon lähtenyt liikenteeseen maailmalle sydän auki, niin mitä ihmisiä vaan tulee jostain lisää elämää. Mutta se oli valinta. Se oli mun oma valinta, että mä halusin eristäytyä joksikin aikaa. Ja nyt mä en enää halua eristäytyä. Mutta tosiaan se rajojen vetäminen, se on iso merkittävä juttu. Ja sitä kannattaa alkaa harrastaa. Että mikä susta tuntuu hyvältä, mitä sä haluat tehdä, niin sitä kohden. Ja siihen liittyy sitten myös paljon konkreettisia asioita ja muuta. Sitten siihen tulee vielä sekin, että pystytkö sä ihan itseksesi kaikkea käymään läpi. En mä ainakaan pystynyt. Mä lähdin sitten tuohon ratkaisukeskeiseen lyhytterapiaan. Kävin siellä itse asiassa jossain vaiheessa useamman vuoden. Se oli myös yrittäjänä sit sellaista, että työnohjauksellista, mutta myös siihen omaan henkiseen kehitykseen liittyvää. Todella hyödyllistä. Todella suosittelen ihan joka ikiselle. Ja siitähän mä innostuin sitten, että mäkin haluan opiskella. Ja nythän mä oon viittavaille valmis ratkaisukeskeinen lyhytterapeutti itse. Syksyllä valmistun ja se on ollut ihan huikeeta. Se on opettanut vielä lisää. Mutta huomasin sitten siinä omassa prosessissani, että se terapiakaan ei auta ihan kaikkeen. Et tulee jossain vaiheessa vastaan tavallaan seinä ja sit pitää käydä vähän niin kuin vielä lisää, mennä nimenomaan sinne itseen ja käydä itsessä niitä asioita. Oli sitten meditointia tai muuta, mikä se on se tapa kenellekin, mutta kyllä se mulla oli se, että pysähtyy itsen äärelle, pystyy olemaan itsekseen yksin hiljaisuudessa, kaikkien tunteiden kanssa, hyvien ja huonojen ja kaikessa. Ja kohtaamaan niitä tunteita ja pelkoja. Se on jotenkin aivan mielettömän huikeeta, kun pääsee siihen. Ja kyllä mä koen, että mä oon nyt niin paljon pidemmällä, että mun tavoitteeni on ollut se pyyteetön rakkaus ja rakkaudellisuus, niin nekin todella mahtavasti onnistunut siinä mielestäni. Vieläkin on matkaa, mutta se on koko elämän kestävä todennäköisesti. Ja mä otan sen ihan mielelläni vastaan, koska eipä tässä nyt oikein muutakaan sitten ole kuin oppia näitä asioita itsestä ja muista. Ja tällä hetkellä on tilanne se, että mulla on ollut aivan mielettömän huikeita kohtaamisia ihmisten kanssa ja ne on opettanut mua vielä lisää. Mä oon järjettömän kiitollinen joka ikisestä kohtaamisesta, jokaisesta huikeasta keskustelusta ja siitä rakkaudesta, mitä mä oon saanut ja mitä mä oon voinut jakaa. Se on ihan mieletöntä. Ja musta tuntuu, että mitä enemmän vielä avaudun, niin sitä ihanempia ihmisiä tulee elämään. Tai en mä tiedä, voiko enää tulla ihanempia, mutta ne ainakin syvenee ne asiat ja ne yhteydet. Ja se on se, mitä mä toivon mun elämääni lisää. Rakkautta, ystäviä, yhteyksiä, syvyyttä. Kaikkea sellaista ihanaa tähtipölyä. Ja sitä, että mä voin jakaa mun
ajatuksia ja mielipiteitä ja tunteita ja kokemuksia jollekin muulle. Musta vähän tuntuu, että tää ei nyt jää tähän, vaan mun pitää mahdollisesti kehittää joku uusi videosarja. Ja mulla on siihen idea. Se liittyy rakkauteen ja sydämen avaamiseen ja kokemuksiin. Ja siihen liittyy myös mun meditaatiomatkat. Ne on ollut aika huikeita. Joten tää ei jää tähän. Toivottavasti voi olla silti, että jää, koska ei voi tietää, mitä tapahtuu, mutta musta tuntuu, että tätä asiaa nyt riittää. On tullut paljon kaikkea uusia juttuja. Hei, kiitos ihana, kun kuuntelit tän loppuun asti. Toivottavasti sait jotain itsellesi tästä. Mielelläni otan palautetta vastaan. Mulla ei tällä hetkellä ole enää yritystä. Mä oon ihan muissa hommissa. Mutta muun saa kyllä yhteyden, jos haluaa, niin sähköpostilla ja vaikka sitten tuolla somessa. Löytyy tosta infosta kaikki tarpeellinen tieto. Kiitos ja ihanaa rakkaudellista päivää sulle. Moikka!